Moi! Tässä on Kikka Tampereelta. Tänään tässä aika monen asiakas käyty läpi kielen liikkeitä. Ja yksi semmoinen aika hyvä harjoite ja testi myös, että miten sun leuka ja kieli on eriytynyt, on se, että pidä leuka paikalla, työnnä kieltä leveästi hampaiden välistä ulos. Ja kokeile ylöspäin. Ja alaspäin. Jos sulla on vähänkin semmoisia oloja, että sun kielijänne on tiukka, niin tuu ihmeessä. Mä voin kertoa, mitä siellä sun kielen alla on, missä kohtaa tiukkuuksia. Koska se asia voidaan myös hoitaa ja sitten sitä voidaan myös kuntouttaa kielijänne operaation jälkeen. Mukavaa viikonloppua!